keskimmäiset vähän syötytäkin. Opin viime kerrasta. Jalkaa! Laita huomioon samalla. Ei tarvitse tulla mun huomioon. Mene vaan Jenny! Anna tarjoa syötty kuulkaa. Temppu. Yes! Maali! Ronja, sä voit irtoa tässä auttamaan vielä, jos tarvii. Laidan kaukoon se keskustautuu tuossa. Nämä lokakuun pelit on vähän tämmöisiä. Kylmä ja sade ja pimeä. Suomen kesän paras päivä. Aivan kakuu. Kuka katsoo sitä palloa? Laiskat katsoo. Niin joo. Tuli vaan katsoa. Sateenvarjorivit voi olla hyvä. Siinä se meni. Tässä näette, niin toi toinen laita olisi kyllä ihan vapaasti. Tuolta saas vaan kierrätä. Siis tää laita. Nyt meillä on vasen laita. Varmaan... Onks toi Jenni? Vai Laura? En mä ota. Ei Laura on se mies on. Eikö otatte kaikki siellä samassa laidassa? Meillä on niinku 9 pelaajaa tuolla ihan samassa 10 metrin alue. 5 metriä on lähempänä. Niin, se on vielä. Ai. Me vaan.
Iida, lähemmäs, asun. Heva. Siiri, käytä vaan se tyhjä alue, mee. Heittää! Voi 3-2 hyökkäys sieltä keskellä. Tässä oli aina 2 hyökkäystä. Emppu pelattavaksi! Rauha vaan! Pariks taas toi Ulla vähän tuo jalkansa? Vähän tuntuu sitä kävelissä. Mikä siinä edes kävi? Kun mennyt eturisti sinne joskus. Ei vaan miksi toi vihäs äsken? Ei mitään haju, mun mielestä siinä ei ole mitään. En mä nähnyt mitään, mä vaan vihalta ja mitä se vihäs. Toi Ulla tuolla kaapilla. Näittekö te mikä rike siinä oli? Toi Ulla ainakin jotain huuppua. En nähnyt mitään. Se on näin. Liikkeet! Ai, en mä pahasti. Hyvä on. Se oli, oho. Oli hieno. Varonia! Se oli muuten. Se oli aika helppo. Oliko se miten se meni tuolla? Ja sieltä se vaan ylhäältä hienossa kaaressa. Se on liittyä maalle. Oliko sen yli meni? Joo. Okei. Hyvä Ronja! Siipä ja Ulla! Te olette tosi lähellä toisille koko ajan. Olkaa ihan vähän toinen vaikka leveämmällä täällä ja toinen siellä. Siipä ja Ulla, olette tosi lähellä toisille koko ajan. Joo, mä huomasin. Helppo törmää, kun menee mökkiin. Apui vaan. Ajatus hyvä, ajatus. Hyvä rauhoitus on. Pelästy. Ei nyt syöttää vähän tarkemmin, nää on tosi vaarallisia näitä. Varo! Anna paikka. Anna paikka. Hyvä. Perutama. Roni, ota tää nyt. Tää alle. Ota vaihtaa. Hei!
Hei, nyt vähän järkeä näin. Siellä on tilaa kyllä siellä kentällä. Jennäkin on. Pallohallinta on meillä hyvä. No taas ne kaikki samassa sumpus. Ulla sentään meni nyt pois sieltä. Niin. Otti oppia. Musta tuntuu, että nämä vastustajat on tosi tiiviisti tuolla kentällä itse asiassa koko aika. Et sen takia, niin, Se on se, että kumpi sit purkautuu ensin. niin. Musta tuntuu, että lähinnä kun tuo vastustaja hakeutuu tolleen tosi tiiviiksi koko aika, niin me seurataan vähän pelaajia. Niin. Vaarallinen. Hyvä Kati! Ei oo Ronion päivä, ollut vielä tähän päivään. Se tulee, mä taisin sen maalin tosta päässä. Niin no se maali on. Pari, 3 minuuttia vaikka. Mikin tilalle, kato vaan se. Tällä mä en kirjoita niin. Otatko sä heti? Es, kyllä. Joo, hetki hui. Onko nyt ylhäällä vai alhaalla? Mene keskellä vaan. Tää menee rohisti tää hengi. Nyt Jenni siitä. Millä tuntuu? Ei, tuko olisi hyvä parempi. Helpompia vaan. Hyvä neuvo. Vähän voitais rauhoittaa, kun Joo, kyllä ihan hyvä. tuo hirveet sykkeviä. Nää tukkii tavallaan aina se täysin toiset. Niin sieltä pitäis päästä varmaan kierrättämään. No just niin. Mut sit mekin ollaan tavallaan kaikki kasas niin kuin näitä 6 pelaajaa. Niin, Niin ei tässä pysty edes kierrättämään sen takia. Paitsi Jennan kautta sit. niin se... Minä ja Sipe oltais enemmän niinku vierekkäin eikä peräkkäin. Kun mä jotenkin katsoin siitä, että mä olisin niinku 10 ja Siiri ja Sipe on mun alapuolella, mutta me ollaankin Sipen kanssa niinku enemmän vierekkäin. Niin lähinnä silleen, että toinen niinku on vähän niinku saatais kierrätetty, niin toinen tuki sitä kierrätystä. Nyt kun te olette kaikki tuolla samassa, niin saa kierrätetty. Ota Iina vähän ylempää jalo. Mä oon ihan hiljaa. Mattui. Kuulin äänet päältä tossa videossa. Niin.
pahasti. Mä olin Se oli treenattu. Noit kun treenattu kesäkkä niin. Se 5 sekuntia oli sanojensa mittainen hiljaisuudesta. Niin. Mä tulin just vaihtoa, kun Tuossa kohtaa saa huutaa. ois päässyt mörssäreille. Voitetaan PK kierrättää taas ja toisen puolen Aina harmittaa vaihe silloin, kun on kulma. Oma kulma. Ai haluaisit? Harmittaa olla vaihe. Niin on. Siitä kuski 4 metriä alueelta maalle. Aika ikävä. Hyvä Ronja, täällä. Niin 5 metrin alueet, mitä ei saanut treeneissä koskaan tehdä. Aina piti olla Niin, vitosen. siis todellakin. Nyt se on kato helpompi, kun saatte lähempää. Huhhuh. Autaan sitä pelaajaa. Tuntuu, että polttaa myös toi pallo jalossa. Hieno pallo. Itselläni siis. Ajatus hyvä. Onneksi nää muut jaksaa pelaa, niin mä voin olla nyt tällä. Laskee vaan sit, laskee vaan kaikki. No niin, meneekö sun polvi vai niukka? On. Onko se kuva? Ei oo magneettinen. Menikö se eka maali se peska yli? Meni. Joo, mä voin tulla. Mulla kulkee tosi hyvin. Olet haastanut. Itaaliset. Oli hieno. Oho. On kyllä vaukki päällä. Ronja, tuu tänne. Ronja. Lähemmäs. Se on hyvä itekin. Mä lähdin pari kertaa sinne, että jaa, jostain mä vaan kiään tänne herkkaan. Sellaiset hyviä siinä. Mä vedin kyllä sitä yhtä ihan täysin sukilla. Mä en taju, miten se ei viheltänyt. Et vetänyt. Ylikäs oli. Ai niin mä unohdin. Takapivarvo. Emilia. Aika pitkä. No, on vaarallinen. Näin ei ollutkaan. Saksi. Saksi. Siiri auta. Muuten sulla on eka valta lauleskellaan aina tällä istuskelutilanteessa. Niin tämmöstä, että jos toi video koko aikana. No Antti osaa mykistää, kun se yleensä tykkää puhua tohon päälle. Ja rauhasi. Jos pystyy kierrättämään. Hyvä ajatus. Peruta vaan siitä. Hyvä Iida. Kesken. Yes. Hyvä. Ai. Selkeä. Tai. Jostain se repäs sen jalka. Hienoa! Aika hieno. Loistava Se on pallo. siellä. Hyvä oli. Oli tosi hieno. Ai oikein sydäntä lämmin. Se on aina hyvä syöttää kaverille ja takas samalle, niin hämää paljon. No se vaarallisin pelaa se syöttäjä. Niin. Ja oikeastaan ei pidetä. Ja vedä. Ai. Ajatus hyvä. Ronja. On näistä tuolla lähempänä. Okei, hyvä pois. Oli leviä.
Ei se Jenni nyt haluttaa vissiin tulla. Se unohtuu, että sille ei tule hyvä. Välillä menee vähän sähläykseksi. Välillä on taas tosi hieno. Niin tässä mä mulla tarkoitan, että me ollaan kaikki tuolla saman reunalla. Tuossa keskellä on tollanen tila, missä kukaan ei tee. Joo. Saa tekee mieli hakea sitä palloa. Nyt sitten seisoo, niin heti päästä. Vastaa! Kalva. Häyli. Tuuks sä Jenni? Vai pärjät? Sä voit kuljettaa se tyhjän tilan, kun on niin paljon. Hyvä liike olisi. Hyvä. Onks nenä jukas? On nenätukassa ja sitten alkaa särkeä päätä. Niin kuulma. Tää ilmakin auttaa. Laitetaan tähän takkiin. Joo. Hyvät refleksit. Se ei ole. En mä ollut tasauksia. On niin vanha semmos. Eli jatkuu, eli on vaihtokauppoja. Akelia! Mene vaan! Täällä on pari ihan perkelennopeita juoksijaa. Pitää saada äkkiä se pallo liikkeelle, kun tuntuu niin, että jos yhtään jää juoksia pallota, niin josta tosi moni saa kiinni. Kiina! Aina maalipuolelle! Voi voi. Mennään PK liikaa pystyy, pitäis kierrättää toisen. Hienoa, se sijoitti tuosta kultaa. Se kaveri seisoo kyllä ihan väärä. Metrin päästä. Ja miten ne sai olla tosi ympyrässä? On yle vaan! Kiinni pitää. Ihan vitusta. Näiks mä oikein? Pitikö se kiinni? Pitikö se Kettusesta kiinni äsken toi toinen tuossa tilanteessa? Mä katsoin ihan, että se roikkui sen kädestä koko ajan. Siis varmaan tuolla kun moni pitää kädestä niin laittaa käden niin tuolta aina alas. Niin. No kun niin mä katsoin, että se koitti vaan roikkua, että se ei päässyt niinku liikkumaan. Nyt menee sitä ihan liikaa. Pallosta juosta. Jenna!
Auta Emppu. Auta Emppu. Auta Siiri. Hei, nyt on pakko tulla vastaan. Pelataan maat pitkin. Ei. Mennään koko ajan pystyyn. Ajatteliko siihen pelaajaa vai niin syöttöön? Niin auta Siiri pelaaja siis, jos ei mene palloa. Siiri on. Ippe on alempi! Nyt siihen alemmaksi Siirinkaan! Oo, se on tuolla korkealla. Monta kertaa nyt tää oli ihan kiire. Ippe on! Sit sinne! Ja paine sinne sit! Paine vaan! Emppu, tää on sun! Ai. Vaikeita syöttöjä. Nyt me saadaan pallon, heitään pitkä. Aha. Se Kettunen pitää meitä nyt vähän pystystä. Niin. Sitähän se tekee. Riittää sitä. Muuten toi vuotaa. Tarvits muilta samanlaista liikettä. No Antti saa valmistella hyvä spiikin puoliajalle. Se on varmaan valmis. Sinne niin. Väliin. Ei väkisin! No, voi mennä. Melkein. Omille! Nikio! Kasi! Mitä? No, pystyn mä jonkun aikaa. No, ei nyt. Siis ei ole nyt niinku 100% että pystyis, mutta tai siis että ei pääse ihan omalle tasolle, mutta Otas tulee itse puolella. okay. Omalle paikalle vai johonkin muualle? Siellä sä oot hyvin saanut se tavallaan, se on se painopiste mulle. Tosiaan. Tää on niinku ihan täysin noitten pelissä. Tehdään nyt liikaa, että saadaan pallo heitää linjan kanssa. Täytyy saada linjan kanssa palloa.
ne juoksee ihan saman tien hirveällä vauhdilla antaa painetta tuolla. Meillä on vähän aikaa pallo, niin siellä on saman tien joku sininen juoksemassa. Näähän ihan tosi järjestetty. Molemmat. Siniset. Niin ja sitten Sen takia ne pääsee näihin. Niin. niin ne tulee niin terävästi ja sillä niin nopeat ne liikkeet. Niin. Meillä on vähän sillä hitaampaa. Lokakuinen meno. Jäädään vähän niinku miettiä ja katsella. Tai sit roiskastella. Oli vähän roiskasta. Vaikeeta. Tosi vaikeeta. Joo. Sitten ei niinku toimittaa diskistä yhtään. Sitä 15 on pakko seuraa koko ajan. Tästä ei pitäisi olla kavereita. Tästä on yksi. Mä olin pakko pyytää toi Jesse. Mä en tiedä muuttiks me jotain itse tossa vai väsyttiinkö me vaan. Ei ne muuttunut mitään. Tästä nää tulla tähän väliin, koska ei saatana joo. Mutta toi ei oo musta nyt ihan niinku ehkä selkeä toi. Nyt se pitäis melkein ottaa, että jokaisella on oma. Koska nyt se sinkoillaan musta vähän eri. Jokainen eri suuntaan. Me niinku prässätään omalla alueella. Se on kyllä semmoinen. Joka paikassa. Onneksi ei tarvitse pelata sitä vastaan. En tiedä miten se jaksaa. En mäkään. Onneksi ei tarvitse pelata sitä vastaan. Mulla menisi ihan vitu hermo. Mitä paskaa? Pistää riivaa. Miksi? Tää on niin hirveä. Toistaiseksi vaan yksi sormi on valkoinen. Vuoropaikka ei tietoa. Ne aloittaa heti tolleen, että ne vetää heti Se pitkän. ne vetää sen, ne ei jokaiset niinku omaa vasempaan laitaan, Niin. niin. Ei niinku oikealle. Ne aloittaa jokaisen. Ja sit niillä on se yksi jala vapaana, joka pinkoo saman tien sinne perään. Idea oli hyvä. Keskitytään me. Tää yli.
potentiaalinen. Mut se on niin monta heittoa on laittanut niillä, vaikka se on mennyt niin Tämä sitten se on. Ja musta heittää. Ei kyllä sinisestä. Ihan selvästi. Ja nyt toi parkukat ovat mun tulee väliin. Taas niinku jokaisella. Niin. Essi! Pidä ihan leveys vaan. Ihan leveys. Ja puolustuslinjan taso. Tänne mä. Tänne mä tilasin. Että mä en saa yhdestäkään paljon niitä omilta. Mutta mikä siinä nyt oikein sitten? Ne ei jotenkin saada sitä peliä, mitä tässä on se vaikea. Ja siihen tulee. Oi! Eikö ollut? Oi ja en veti 2 vielä. Oli halli. Se oli vähän kampitus ollut, kun se... Eihän se pallossa edes ollut siinä kohtaa enää. Jos on siis niin kylmää, jos noin vaikka juoksee, niin se on Essi, jotenkin... jätä laitaa vaan! Mitäs Jätä näyttää? laitaa vaan! Essi, ihan laitaa! Tuntuu, että on nyt nousu. Se juoksee heti sinne kiinni. Niin. Tota mä tarkoitan. Jos se on niinku hetken kaipaa ihmettely, ne on saman tien siellä antaa painetta. Siinä ei paljon aina. Hyvin ne kyllä tulee tästä traktiin. Tulee ne juoksee ihan perkeleen nopeasti sinne. Se on vaan täällä. Mä vaan jännitän nopeasti. Ne rupeaa yrittää jokaisesta, kun ne huomaa, että ne saa paikkoja. Niin Joskus tuosta. Ei tule mieleen mitään laita. On kato pauhassa, on täältä näkyy. Joutuu seuraavaan kannattaa. Älä vaan sen sekaisin keskellä, vaan vielä jotain jollakin laitaa. se juoksee heti sinne. Juoksee. Jos se juoksee heti tonne. Oliko taas tiukas paljon? Mä en oo voinut mennä tonne, mutta mä oon ihan muuta. Nyt on sun. Ai saatana. Tuomari hei! Tuomari hei! Pallo oli jo pois sieltä jalasta. Voit sä viheltää? Älä jatkuu sitten kun mä vihellä. Saako mennä? Se tarvitsee. Tarvii. Siis eikä se silti saa pallosta, vaikka se pallo on muualla. Varmaan nyt mukaan täällä puolella. Eikö tuo noin selkeä tilanne? Voi voi.
Hyvä, ettei sattunut mitään. No, tosta vois mennyt lokakuun. Onks Jenni futsalissa? Vittu. Miten ne tulee tuossa koko ajan? Pystytkö tosta pelaa? Joo. Mihin ne ne? Ja sellainen. Tuttu paikka. Mut. Korkealla on muuten sieltä autettiin vaan. Sitten jos sitä nousee, niin noin muut ei saa tilaa täysin, kun meidän pelaat, niin saatakin sit pallon. Mulla pelaa vähän yläpäin. Vähän yläpäin. On kylmä. Komeeta. Oletko sä hupparin peitoksi? Tuskin on ihan merkittävää ero. No onhan se aina, kun saa vähän peittoa. Se on tällainen iso. Laura vaihto! Laura vaihto! Etsi vasen pakki! Se näytti haastavalta. No tulee pirun kovaa tuohon pressiin. Huomaa, jos miettii sekunnin, niin se on heti rankasta. Noniin. Ui, vitsi. Ei. Ja yhden kerran kun menee tonne päin, niin maalivahti tulee liikaa vastaan. Ja... Velmu toi, kun toi Kati, ei Kati, kun mitä vittu, Kati, kuka se on? Siis tää on jännä, me ollaan kerrankin Ja maalilla. pallollisesti Ai, me paljon Kati. huonompi. Kati, se on meidän nimissä se. Niin kun se pudottaa sen pallon tuohon lähelle, niin se tulee se 11 heti juoksee sinne. Mutta pitäisikö sen koittaa vetää pidemmästi, kun se ei mene omille. Ei aikana tavaa pitkältä. Mut sit taas jotkut jengit vetää aina vaan ihan jokaisen vetää pitkään. Esimerkiksi siinä viime pelissäkin. Onks ihan eri kuin vitosessa? No en tiedä. Teillä on kuvioita. Suunnitelma. Tänään ei oo ihan onnistunut. No ei kyllä. Tää on näistä tosi vaikea. Ainakin se on tuntunut paljon paremmalta pelata. Tai se on tuntunut Ja sit älykkäämmältä, kun mä ite ollut kentällä. Että jos se on tämmöstä, niin sit Ne Mulla on tulee joku tosi harha hyvin tuosta kuvitelma. keskeltä. Tulee kyllä sikäli vitosen pelit mieleen, että sielläkin on aina keskellä. Joo. Jotenkin tuntuu. Tänään me ei oikein saatu omaa peliä millään. Joo. toisaalta Kyllä sinne hallitaan palloa niinku 60 tossa. Se on kyllä ollut noin halli. Onko nyt porukka kipeänä vai ja opiskelee? Ja... Jenni on kipeä nyt ja Ullakin on kipeä nyt. Ja Katja on keuhkokuumeessa ja Vai ei? Pöysti Tiia on, oli mun mielestä töissä. pöysti on reissussa ja Ai, okei.
Hyvä Jenni. Ja Pauliina on jossain. Hyvä oli, Peikko! Anna on tässä. Sen kamera ihan liikaa. Selvä. Sä oot niin innokas. Kohta mä rupeen vlogaatta siitä. Voisitko please? Just mietin, että Alat selostaa. vois ensi peliin mikittää tän Antin, se olisi hyvän kommenttiraidan siihen. Mulla on semmosia lainattavia Mä mitä. oon nyt TikTokissa, kun ne on mikittänyt tuomareita pelien ajaksi. No ihan vitu hyviä. Ne on ihan aivan vitun hyviä. loistavia. Joo, mulla tulee niitä koko ajan. Miksi meillä ei ole sellaisia tuomareita? Tää rupeat tekemään. Hyvä Jenni. Harmi se veto jäi vähän tukkaan. Alas sit! Alas sit! Tää on hirveän pitkiä vedä. No et oo. Mut siis, ootteko te laskenut, ettei noita ole liikaa kentäytymistä, tuntuu, että niitä on niin paljon? Ne pelaa tosi tiiviisti ja rassaa. 80. Mä tiedän, että onko tää sitä samaa porukkaa kuin Jennon! pelattiin jotain Jennot tämmöistä joo! vastaan. Siis ne oli tosi nuoria, siellä oli ehkä jotain 6-17-vuotiaat, ne oli tosi Täällä on muutama sitäkin nuorempi kyllä näyttäisi. Tuntuu Levitä ihan Essi. laittomalta pelata sellaisia vastaan. Toi yksi näyttää jotain 16-vuotiaalta. niin sellaisia lapsia vastaan. Kai nyt joku alaikäraja sitten Ei oo. Essi! pois Kun meillä on olla. pallo, niin levitä vaan ihan tän laitaan, niin pastaa pitää. Aika kevyt, kun mä en enää Aika keponen Ai kahti, siis kun mä en edes mitä? nähnyt, Ketä sai? meidän joku pelaaja. Ulla. Hän on tuolla kaadellut. No niin mäkin katsoin. Mitä sä Ulla teit? Pelasi jalkapalloa. Mäkään nähnyt nyt. No, kohta tulee toinen. Ei siinä ollut niinku mitään. En mäkään nähnyt. Mä tiesin, jotain että sieltä- Ulla sen sai, mutta niin en mä nähnyt yhtään, että siinä olisi mitään rumaa ollut. Ei, Ei siinä- perus. Kenelle nyt se antaa toisen, se ajaa sen. Ei. Aika atleettinen tuo. Hyvä nyt vaan. Eteenpäin. Yksi tulee heti. Mitä sinne laitat? No niin, se on hyvä. Hyvin. Ei. Ihan melkein. Se olisi ollut hyvä. Hyvä. Tää yli. Hieno. Kerran Jemppu on vahvempi kuin vastustajat. Kun näissä on kaikista pienikokoisia. Niin nyt ne on oikeesti tosi pieni. Pääsee painimaan ja voittamaan. Hyvä Siiri. Ai saamari. Nyt on kyllä tullut laittaa kohta toisen keltaisen. Mutta ei vihellä koskaan vasta Ullan kaalisesta. Suun soitosta tulee. Niin voi tulla vähän. Tai en mä tiedä, onko se, en mä kuullut siis, että sanooko sulla siinä jotain. Ymmärrettävästi tää vituttaa. Sitten se koko kortti alkaa olla. Ai saamari. Hyvä ei ole Rodia! Oikein pallo. Voitte kaikki järjestää kans paljon. Hänestä alkoi tää. Tai 3 tai 5 yli. 55 minuuttia ollut tää video nyt päällä. Tää alkoi samalla sekunnilla kuin vihels. Siinä on 3-4 minuuttia sinänsä. Ehkä Hyvä Essi. 12-15 minuuttia. Jennille vaan, Jennille vaan, Jennille vaan! Jenni on täällä! Antti. Ei se edes kattonut, se vaan heitti pystyyn eikä kattonut missä Jenni. No nyt hei uudesti, sitä pääsi ulos. Olla, sulla on kortti! Joo! Mitä? Siis on sen tulon. Älä tullut. Ei Antti luonnut se ottaa sun. Joo, koppois.
Mikä toi oli? Laita. Sano Empulle kymppi. Emppu kymppi. Sä oot oikea laita. On kyllä ihan ihme kaveri. Se korttikin oli ihan vitsi. En mäkään nähnyt yhtään. Mä otin olkapäästä kiinni. Mitä joka pelissä tehdään keskikentällä rikotaan, että ne ei saisi vastahyökkäystä. Se silmätikku. Haluan punaisen tänne. Emppu tänne. Emppu tänne. Emppu tänne. Emppu tänne. Vasella. Saat kymppi. Nyt on yksi saatana. Mullakaan juoksi ihan suoraan Empun juoksulinjaan. Niin on. Se juoksi vierekkäin, niin se teki näin. Ei mennyt linjalle. Niin meni vittu. Se on hyvä, että sä tulet tänne takas. Vähän voisi ottaa pääkas vielä työstämistä ensi kesään. Nyt se rupesi toimia, kun mä nostin vähän siihen ylemmäs. Jep, se heti avaa. Joo. Kun siinä ei ollut ketään, niin nyt on helpompi puolustaa. Sitten toi 15 tällainen. Mä voin pitää tämän kädessä. Ai ja. Mutta ei sun tarvitse pitää mun kädessä. Pärjää ihan hyvin. Mä otan. Meni Se vie sut kotiin. Ei se pitkään saa jaksa katsoa, kun rupee soittaa suutaan niin kovaa takas riittää. Eikö sitten vasta innostuu? Mene vaan Siiri! Nyt, noniin. Joo. Siellä tullaan kovaa. Eihän noika sais kettusta kiinni. Ei saakaan, sit kun se liikkeelle pääsee. Ei vittu, kun jäi vähän omaan jalkaan. Jatkaa siitä. Kenelle? No ihan hyvä, ihan hyvä. Alkulämmössä yksikkönen Siiriin vastaan. Se vaan kääntyi ottanut pallon. Tää oli tässä. Mä just sanoin, että onneksi ei tarvitse pelasta vastaan. Että mulla ei sinun vitu hermo. Entäs se tullut? Onneksi ei tarvitse ullakaan vastaan. Se olisi sanallista siinä kohtaa enemmän. Mä sanoin No mut se viime viikon tuomari, mulla meni siihen vitu. Mulla ei ikinä siis ole mennyt urputtamiseksi, mutta sillä olisi tehnyt mieli ihan vitusti urputtaa. Mä sanoin tuolle tuomarille, että mä oon tehnyt aika paljon pahempiakin rikkeitä tässä keskikentällä ilman korttia. Ja nyt mä nappaan vähän olkapäästä, niin nostin korttia. Musta että se menisi kaatua siinä ennemminkin. Voi olla hyvin mahdollista. Itse meinaa kaatua, kun rikkoo. Oli hyvä. Oli kyllä semmonen. Ihan suoni. Kunnon Etes mulmentu. Oispa rakkaa. Yksi tulee heti. Hyvä Siiri, eiku ees. Tää on nyt joku naisen nimi. Joku naisen nimi vaan. Antti on eikä palautunut ihan päättäreistä. Hyvä oli. Ronja vei tänään myös työlikon. Hienoa. Kyllä mulla ei enää. Tuntee kuumentaa. Hei, mulla on tosi tommonen, haluatko tommosen tokki? Aina uusi vaihto tulee tyrkyttää mulle lisää vaatetta päälle. Hei rauhas vaan, ei koko ajan pystyy sitä palloa. Ja Emppu, seinä Jenninkaan ja eteenpäin. Se on tosi kiva ilku lähteä ja saada kerrankin tilaa. Kaikki juoksee pystyyn. Täällä jää sitä pallollista. Niin hyvä peli tuo oli. Hyvä valittu on ensin. Ai viimeiset mitä? 5 tarjolla tuolla. Niin. Mutta on tästä vähän vakka. Sinne perään. No niin, siellä. Paina sinne. No niin, ja meidän virhe. Niin se osui kusilässä. Toinen juoksee eteen. Miten se maali? Miten te katsotte, kun tuon laidat läpi?
keskeytäällä mä laitan vasuudetin. Oikein vahinko. Siipeäkään ole kyllä ihan tässä pelissä oli Se mun mielestä pomppasi oikein omalla lentotaan tasolla. siihen. Hyvä pallo Essi! No niin! Hienoa. Ui, pinna vaan, perään. No mut se on kulma. Jos se ei oo kulma, niin vittu On kyllä kulma, ihme. on. Saas mä oon täällä, kun mun pitäis ottaa maalivahia. Essi, tuu hetkeksi huili. Essille maalivahit. Kattokaa mitä härnää. Vihreällä kortilla sitten. Se on ihan Se on uutta kovin energiaa. tsekkää punaisella takas. Se on ihan uutta energiaa tosta. Mä keksin uuden värin. Sitten tuleekin punaviher väri sopisi. Ei saatana, se olikin punainen. Violettikortti. Pinkki. Se on makea. Pinki, pinki. Oi, vitsi, me jammia. Hyvä Laura! Tökkä se vaan. Väärä suunta! Tökkää se vaan sinne takaisin. Karkalla. Kenelle? Ei perse, no. Se on Jenni sun! Hyvä Hyvä. Jenni! Hieno. Puolustuttaa. Siitä. Hyvä. Ai, ai, ai. Aika hyvä idea. Mikä on No ei. Vähän lasti. Liiva oli liiva väärässä kohtaa. Missä Essi oli? Pakki, laita pakki. Sitä keittä kaventunut, mikä siinä tapaa? Tää. Sori Ulla. Hyvä Kettunen. Se oli ihan laitapakki. Se oli rasisti. Voit tulla ylemmäs. Kai voi tulla ylemmäs. Rikkoako? Ei se voi enää. Joku 5 minuuttia Antti varmaan. 5-7. Nyt taistelee! Perää. Emppukat! Siihen niin. Kaikki kävelee ohi. Hyvä. Siihen niin. Kiinni. Tulee sellaista. Se kiinnitykset. Nyt oppis nimet ja. Mä oon tämmönen hiljainen kommentoija täällä taustalla. Nyt. Nyt ei saa viheltää. Olisi paras mikittää se teidän toinen coach, kun se huutaa aina vaan ai ai. Painavaa, painavaa! Yes! Hyvä. Siihen. Ei tuu ohi. Paine siihen. Mä vaan siitäkin on. Ulla saa pois. Laita se sut kohta takas tonne, sä oot sen verran hyvä vasen pakki. Okei, aika innokas. Sanaseppo pois vai? Ei se vaihtaa paikkaa. Se on hiljainen. Vähän liiankin. Se ei haittaa ketään. Ei haittaa. Kamera tärisee enemmän kuin mun käsi. Mä en voi pitää kiinni tosta. Hyvä Siipä! Hyvä yritys Ulla. Siihen niin. Ei, vähän kovempaa.
onneksi jäänyt kotiin katsoa telkkaria, on paljon viidottelua. Ei ollut liveä tänään. Laura vaihto vielä kerran! Mä sanoin, että seuraaviin peleihin niin saa mikittää ton tuomari. Mulla on oikea laita vai? Liität silleen semmosen, että laitat taskuun. Mitä tapaa askeleita? Sori, mä tumittais sun verenpaine. Hyvä on. Askelma. Tieteellinen tutkimus. Niin, ja sit kannessa lukee Rode. Vähän oli silleen hukassa. Joo. Mutta ei se ei näkynyt niin pahasti. Tietysti kun on tuon toisen Niin mä ajattelin, laidan. että jos mä sit vaan kuolustan enemmän. Ei, se on tästä Tai tilanteesta. tipun niinku enemmän. Niin turvallinen. Joo. Se ei ne tullut tuolta laidasta enää. Kun ei pysy kamera enää edes suorassa. Mä oon nähty, ottaako sitä Ulla vielä toisen kiheltä sen. Se yrittää. Ei se yritä, mutta se kiukkuu takas. Sulkea. Sairaansuvit. Pallo vaan! Hyvä Kati! Antti 08 meni. 108. Mutta siinä oli väliaika. Niin, siihen vähän plussaa. 3 minuuttia sen kanssa. Joo, Niki. Joo, niin mä ajattelinkin. Nyt on hyvä pallo. Täydellinen. Pomppi liikaa. Nyt mä oon siihen. Siihen niin. Paina siihen. 4. Siiri painaa. Se on kyllä. Jos menee Siirin päälliin, niin se juoksee perään. Hyvä käänny. Ai saa. Hyvä Siiri! No, Hyvä Siiri! Hei, ei. siis toi noitten 13 juoksee aina ihan saatanan kova, mutta ei ole Siiristä yhtäkään kertaa ohi. Ei siinä ikinä saa jäätyä. Se on ihan varma. Paine. Ja perään. Vaihtakaa herkkuja! Ulla vielä kerran. Mitä? Ulla kärkeen vai? Eiku vielä kerran. Vaihtakaa vielä kerran. En putota laitaa jolla. Niin. Vaihtakaa he Ulla ja Piohda. Joo, mä ajattelen, että on hyvä. Yhdessä pelissä kaikki paikat. Tänään maistuis sauna. Syöpäläs tänään vaan pinaattilehti. Joka kerta on Keittoa. pinaattilehti. Vähän sama linja. Pinaattikeitto on mun mielestä niinku komoja siellä maan päällä. Ai että. Se on semmonen helppo nopea lounas, kun on etätöissä eikä oikein mitään muuta, eikä jaksa lähteä mihinkään. Niin on aina hyvä olla pinaattikeitto pakasta. Rauhoittaa vaan. Mä pistän paremmaksi vaan mäkkäristä, jos mulla on keittiö vieressä. Mut eikö siihenkin kyllästy, jos jatkuvasti? Niinhän sitä luulisi, on mä 4 vuotta siellä jo syönyt sitä paskaa. Loistava pallo. Sä voit toki... Mä oon entinen vakioasiakas. Nyt! Kato, rikkoo. Hienosti! Hyvä Jenni! Tulee pitkä. Ei enää pari minuuttia. Ei tarvitse tuota paitsia. Tuo itse meidän keskikentälle paha, kun on 3 keskikenttää, mitkä pelaa niin. Pois. Hyvä Essi, saat! Selästä. Vähän yritti. Nyt ihan On muutama hassu minuutti. 1 tai 2. Ei vittu, kun pitää kääntää vielä. Se on Jenni sun. Ei. Mikä? Tosissaan. Just kun vedin takin kiinni, niin Siis mistä sä vihasit? Ulla sattuu. Aha. Tuliko sillä varpaille vai? Mutta se vaihtaa vai saako?
Hyvä. Kiitos. Mä pidän takissa. Se on muuten ihan vitu ilkeetä, kun tulee vuoropaine. Niin on. Ai niin se astui varmaan. En mä tiedä. Se Mä tuntuu ajattelin, ikävältä, niin, ja mä mutta ajattelin, joka eikä ne treeneissä niin. jolla tulee mun vuoropaine. Joo. Ei oo mitään semmosia turvakenkä-tyyppisiä. Se olisi vähän... Mut jos et pistä kärkeen, kun pistät vaan tähän Kävisi ehkä vähän raskaaksi kyllä ja Jenni on, se on Jenni. ei se tarvii olla, kato, mikä Tuo kenttä, mitä helvettiä nyt? Se oli puolen kentän yli. Pallo kun lähti, niin ei todellakaan ollut. Noniin, nyt. oliko se paitsi olevina vai? No, No ei niin, se se ollut. Onko niin se väitti vai? Ihan tuo... Katsotaan video. Nyt tulee. Jos semmoinen arvontakone käynnissä tuon pelin, ettei nyt mitään. Tuleeko vielä jotain muita mieleen? Ihan vaan sanottu arvontakone. Tuleeko muuta vielä mieleen? En ole yhtään kova. Mutta joku järki niin muuta. Voidaan katsoa oikeastaan. Sä voit katsoa videolta. Ei näytä sille, koska se oli ihan suoraan pois. Siitä näyttää ihan sämpäreitä. Oi voi. Ja niin tää tullaan menee hermo. Vai se käy kaikista uudesta Tää sadekaan ei enää edes niinku viilennä tunteita tarpeeksi. No, ei mitään. Aina näitä sattuu. Mäkin on lätkäs huudettu vaikka ja mitä laidalta, ei sit oo koskaan tullut mitään. Ei, mutta siis toi on tosi herkkä. Kun sä kysyt, että onko jotain muuta, niin se halus vaan tulla näyttää. Nyt nyt loppuu. Noin niinku meistä. No mihin nyt? Se olisi halunnut ottaa punaisen. Se olisi sanonut vähän käytä. Mä odotin kyllä. Tekin mieli. Eikö mä odotin, että että nyt se ottaa punaisen joka tapauksessa. Pitäis saada kyllä jotain törkkiä. No ei mitään. Hienosti hillitsit itsesi, Antti. Silti sanoo jotain. No joo, mutta se on vaan keltainen. Toihan toi tuomari pyysi vaan mennä avaa ton kopin oven sit kun peli loppuu, niin ois sanoa, että sori meidän koodi vanheni jo. No, Sille koodi tohon koppiin siis. Se oli, että tuli mulle, että onks mulla koodi tohon koppiin. Onko se koodi sama kaikkiin sitten? Tohon tuomarikoppiin siis on sama, kun mä hain lipukki sieltä. Joo. Onko se Niin, sama se on. tuomarikoppi toi lippukoppi? No. Okei. Tai niin, mä ainakin ymmärsin siellä ne viimeksi joku ainakin istuskeli. Ai. Tässä on se polku. No nyt tuli sen tavoite. Jotenkin jännittää, kun on mennyt eturista sitä, että se menee heti ulos. Ei, mutta tuntuu, että se vähän hyvin otti tommosen tilaisuuden ja kaatu siihen. Ei, kyllä se varmaan osu. Okei. Ei mulla yleensä veikkaa. Se on noin merkittävät jalkapalloa, niin mä en usko, että se on puhdistunut. Nouse! Tää on ikävä tää puoli, kun tässä ei palattaa valota. Tuomarin pallo. Tuomarin pallo. No niin, kaikki muut pois kentältä. Mikä se on? Tuomaripallo. Osu tuomari. Aha, tuomari, okei. Mitäköhän me suunnitellaan? Se Valjulla. Nyt on jo tunti 16 pelattu. Niin. Tulee vielä. Kulma. Takaa kulma sieltä. Olisiko aika? Kiva ilma mun mielestä, tai kivempi ilma pelattaa tänne viiveen ja vaikka vähän sataskin, kun on happea enemmän. Ja sit taas ne, osuuks teille syyskuussa niitä helteitä, kun ne on, se on jotenkin tukala. Ja on niin henkisesti varautunut, että syyskuussa on pikkuinen. Kulmako se oli vielä?
No niin, tästä nyt vielä Sipe viimeistelee samanlaisen kuin... Tunti 17 kuvattiin, niin kyllä mä sanon, että se... No joo, nyt pitäisi En mä tiedä mitä se jää vielä Luulisin, että se olisi syliaikaa vai? On se. jos se on On se merkittävästi jo. 10 Älä huuda minuuttia. nyt, että tuomari. No niin, että tää tulee. Mun ei kannata enää Ei. Tuohon muualle. Vitsi, hieno oli! Yksi olisi ollut siinä takatolpalla vielä, niin... Pitäis oikein sanoa, että joku menisi. Niin. Mä koitan nyt vielä saada yksi kulma tähän. Niin. Joo. Ei varmaan. Hyvä oli. Siihen eteen.